ho ho, se on jouluaatto. Elikkä tuplareeni ja tankkaus viikonloppu. Tää on sellainen mitä odottaa. Tässä pääsee jotenkin elää niitä omia nuoruuden kehonrakennusunelmia läpi, kun on tosissaan viikonloppu, milloin on vähän enemmän energiaa ja sitten pääsee tekemään tuplareenejä. Niin, tehdään nyt tällaista. Viime tällaisesta on kolme viikkoa. Ja ehkä noista reeneistä sun muista selittelen myöhemmin, mutta nyt tosissaan aamulla pyritään polttaa vielä rasvaa, eli lähdetään tekemään kardioa. Se on se kardiohässäkä, minkä on tänne YouTubeen aikaisemminkin kuvannut. Siihen varmaan otan nyt tänään vielä askelia sit päälle. Ja sitten tuun tähän himaan, syön normi seiti kananmuna aamupala, eli ei hiilareita vielä siinä. Ja sitten siitä sellainen 3 tuntia, niin siitä on ruvennut tankkaa ja siitä pari tuntia niin eka reeniä ja sitä rataa. Mä selittelen ja kuvailen varmaan noita sitten myöhemmin tossa. Mut joo, ei se auta nyt muuta kuin laittaa vielä lenkkikengät jalkaan ja salille. Jep, sit ollaan saatu kardioreeni tehtyä. Ja sittenhän se on seidinkeittoa. Noita banaaneita nyt on mennyt aika vähän ja ne tosi nopeasti rupesi tässä helteellä kypsymään. Mä heitin pakastimeen noita banaaneja. Ja mä en tiedä yhtään, että kauan tää niinku kestää sulaa tai milloin ne tästä tulee. Niin tää nyt on testissä. Mut toi banaani tosissaan menee sitten, mä eka tankkaussafkaa varmaan riisihiittale puuro. Niin toi banaani menee sit sinne todennäköisesti. Mutta näkyy varmaan tässä videolla sitten. Noin, sitten on suihkussa saatu käytyä ja sillä aikaa on seiti kananmuna valmistunut. Tää ruoka ei oo kyllä hyvä. Tää on niinku oikeesti sellainen, mikä ei oo niinku oikeesti hyvää. Mutta se ei johdu seidistä, siis varmasti monella seiti tökkii, mutta mä en oo ikinä tykännyt kananmunasta. Ja ei sitten pakko olisi syödä, mutta mä ajattelin kuitenkin tosissaan nämä proteiinilähteet, että ne olisi mahdollisimman monipuolisia, niin sen takia tuo nyt on toi valkoinenkin, tai tää ruokavalios on. Mut joo, tässä aamupala nyt 2 parapähkinää, noin maapähkinät jätänyt pois sen takia, että turha tässä niinku tankkauspäivän on näitä niinku kaloreita rasvasta ottaa. Tosin rasvat jää kyllä tosi alhaisiksi, koska painottaa niin paljon hiilareita, mutta jätetään nyt vielä tuosta vielä niin turhat kalorit pois. Koska tästä kuitenkin kroppa saa sitten hiilaria niin paljon, että se varmasti riittää palautumiseen sun muuhun, mihin sit muuten rasvaa myös käytetään. Mut joo, mä rafkaan tän ja soitan varmaan mummille takas, se oli soittanut tuossa suihkuaikana ja sitten me palaillaan varmaan ekan tankkaussafka ääreltä. No se pitää sanoa, että tää niinku tankkauspäivää edeltävä, tai siis tätä niinku tuplareeni tankkauspäivä-komboa edeltävä päivä, yö, on kyllä vaikea, koska on niin täpinöissä, että ei saa oikein nukuttua sen takia, kun jotenkin tää on se mitä haluaisi tehdä niinku täyspainoisesti, jos olisi lahjoja ja niin kuin taloudellisesti mahdollista. Ja palautuisi vielä. Et se palautuminen nyt tässä etenkin dietillä tulee kyllä vastaan. Joo, nyt syömään. No niin, sitten on tulee aika tankata. Tai mä en tiedä, voiko tätä kutsua edes tankkaa. No kai se on tankkaus, koska kyllä tässä niinku haetaan myös ihan siinä täytettä, mutta toisaalta tässä haetaan myös treenitehoja lisää, varsinkin tähän tuplalle. Mutta joo, riisihiutaletta 80 grammaa. Sen mä laitan tossa mikrossa. Tässä on nyt sellainen, missä vesi-sementtisuhteet on vähän hakusessa, kun tätä ei tule niinku usein syötyä, mutta tää on vähän haistelua. On noin 4 kertaa vettä. Ai niin,
riisi tässä hiltolepuurossa, tai miksi tätä nyt kutsuukaan, niin toi suola on kyllä tärkeä. Maistuu ihan virusti paremmalta. Ja sitten aika haudutustehoilla. Varmaan joku 5 minaa, mitenkään mä näille joskus laittaa. Sitten tää banaani, yhden mä jouduin heittää pois sen, minkä mä olin aamulla ottanut sulamaan tohon noin. Niin mä tajunnut sitä, että kun tää kuori on siinä päällä, niin se sulaa sellaiseksi mössöksi vaan sieltä sisältä. Ja se oli ihan pilalla. Mutta näitä nyt, no ei näitä nyt ole kuin tää ja sitten yksi jäljellä on onneksi. Mutta tämän mä varmaan saan käytettyä. Sitten espanjalaisia mansikoita mä olin joskus ostanut tonne. Ne oli ollut tuolla pakastimessa. Ne on pahoja, mä en oikeesti niin noita pahan makuisia. Mutta käytetään nyt pois. Täällä on varmaan 200 grammaa jäljellä, niin 100 grammaa Ja tässäpä nyt on tää ensimmäinen ruoka. Rotskuu tässä nyt ei tuu sen takia, että lähden reenille sit suht niin tän jälkeen. Muuten siis tykkää mansikoista, mutta kun nämä espanjalaiset joutuu keittää, niin kyllä mun mielestä mansikan maku menee siinä pilalle. Ja no ehkä ne menee jo pakastimessakin, mutta kyllä tuore mansikka, varsinkin pellolta suoraan itse poimittu. Se on kyllä hyvä. Nyt tuli aika hyvät vesisementtisuhteet. Yleensä tää riisihiltolepuuro on mennyt vähän kovaksi. Tuo banaani pitää murustaa, katsotaan kun jees tää vielä on. Mä ajattelin, että on niinku hyvä idea, että banaanit vois ruveta vetääkin tuolta pakastimesta, mutta ei se olekaan. Mä en tiedä miten jos laittaa sellaisen niinku hyvän kypsyisen banaanin, että se ei oo vielä niinku hirveesti yli. Jos sellaisen laittaisi, että mitä siinä tapahtuu. Itse asiassa puuttuu yksi ainesosa. Eli vadelmahilloa, Meritalon vadelmahillo, ihan pirun hyvää. Toki tässä dietillä niin kuin kaikki maistuu oikeastaan aika hyvältä, mutta tää nyt erityisesti. Tänään tätä menee puoli pakettia per tankkaus, eli tohon treenin jälkeiseen ateriaan menee myös. Ei tohon nyt hirveesti tuttuta. Ei nyt oo mikään design-asettelu, mutta siinäpä on. Sitten ei muuta kuin antaa vielä vähän hautua ja sitten ääntä kohti. Tästä vielä ekstra motivaatioa tai fiilistä näihin tuplareenipäiviin, niin vlogit pyörimään. Siinä kato merellä, se mä sanoin just, että jos tää tuuli olisi oikeastaan tuolla. Se oli oikein hyvä. Meni kyllä helposti tai niinku tosi nopeasti alas. Tänään on lauantai. Se tarkoittaa tiettyä juttua, mutta katsotaan sitten seuraavassa klipissä ennen kuin lähdetään reenille. No niin, lisäravinnearsenaali on kaivettu esiin, joten tiedetään mitä tapahtuu. Eli ollaan lähdössä reenille. Eka reeni, tuplareenejä. Elikkä rintareenillä aloitetaan sinne varmaan 9-12 työsarjaa rinnalle. Ja olkapäitä vähän. Joo, hauis ja olkapää jätetään pois, koska ne kerkee palautuu. Sitten vatsoja vähän tähän reeniin. Ja sitten illasta toi jalkareeni, etureisipainotteinen. Sitten senkään tekee Meijersillä. Sunnuntaina aamureeni tai aamupäivästä keskipäiväaikaa. Selkäreeni Meijersillä, ehkä sinne takareisiin. Pitää vähän katsoa miltä noi takareidet tuntuu sitten etureisiin tai jalkareinin jälkeen. Tai huomenna kun herää. Ja sitten lopetetaan käsi olkapäihin tää tuplareeni sykli.
Ja mitä pre-workouttiin menee, niin 2-3 grammaa tosissaan karnitiiniä, kreatiiniä sellainen 5-7 grammaa, glutamiinia joku 3-5 grammaa ja sitten off the hookia 15 grammaa. Sitten intra-workoutti, sinne 15 grammaa EAAta. Tätä mä nyt oon vähän miettinyt, että paljon tässä tankkauksen aikana olisi järkeä maltoa heittää. Laitetaan 20 grammaa per treeni, niin se varmaan pitää verensokeria kuitenkin yllä siinä treenin aikana. Noin. Niin, ja suola tosissaan omasta pre-workoutista. Muutama rappu sinne. Suolaa nyt tulee aika hyvin pitkin päivää, niin ei tänne mitään 10 grammaa tai niinku useita grammoja tarvii meikäläinen. Ja elektrolyyttejä tulee tosissaan se 8 grammaa päivää. Noin, tossa on noin. Sitten palkkariin mä en tänään ota salille mukaan tai niinku tähän ekaan reeniin. Meijeristille tietysti joutuu ottaa, kun sieltä on niin pitkä matka tänne himaan, niin yritetään pitää kuitenkin mahdollisimman lähellä toi niinku palkkari. Mut tänne sellainen 7-10 grammaa kreatiiniä. Sitten glutamiinia taas sellainen 3-5 grammaa. Ja viherjauhetta, no taas sellainen 3-5 grammaa, näissä se nyt on keskeltä 4 grammaa. Teheraa 4 grammaa, nyt on kookossuklaa ajossa, kohta loppuu kyllä, sit vaihdetaan suklaaseen, mulla on sitä vielä tuolla, tätä tulee 30 grammaa. Nyt 30 grammaa nyt tankkauspäivänä, niin ei tuu protskuu ihan tuohon. Joo, palkkari jää nyt himaan, laitetaan nyt vielä jääkaappiin. Se selvii sitten mitä tästä tehdään, kun tullaan himppeen. Ja sitten se, että mikä oli lauantaissa, niin lauantaihan on tietysti karkkipäivä. Vlogeista tutusti on vedetty aakkosia ja ne on tosi pitkään ollut mun sellainen go-to-tankkaus tai treeniboosteri, niin kuin hiilari, mutta nyt Tutti Frutti Yogurt Splash. Tää on paras karkki mitä on olemassa. Ja otetaan tätä nyt joku 80 tai no. Ehkä tähän ekaan reeniin vois vetää 100 grammaa. Tää olisi sitten niinku hiilaria tarjolla. Noihin muihin reeneihin sitten varmaan joku 50-80 grammaa. Varmistetaan, että kropalla olisi nyt hiilaria tähän niinku ekaankin reeniin jo tarjolla. Ja sitten myös se, että kun kuitenkin lihakset käyttää glukoosia hyödykseen, niin jos sulla on verenkierrossa eli verensokeria, niin se tarjoaa sitten nopeasti. Eli kuitenkin lihasten glykogeenivarastot on vielä tyhjät tai et ei ne näin nopeasti voi täyttyä, niin varmistetaan, että nyt on tarjolla. Ja jos on herkkyyttä niin kuin verensokerin tai on jotain diabetesta tai insuliiniongelmia, niin ei tietenkään kannata tehdä tällaista. Sama idea kuin miksi mä käytän niin kuin maltoa treenin aikana on just se, että se piikkaa sitä verensokeria. Joku väittää, että ei ole hyötyä. Mä itse uskon siihen ja uskominen kannattaa ainakin sen placebo-vaikutuksen kannalta. Nyt pre-workouttiin vettä, musat soimaan ja karkkiin naamaan. No niin, sitten on kiirehditty salilta kotiin. Toivottavasti just kerettiin ennen anabolisen ikkunan sulkeutumista.
Mutta seuraavassa vuorossa palkkari, riisimuroja. Nyt tuntuu kyllä, että kroppa on tästä, kun tässä on kuitenkin käyty aamulla kardioa vääntää ja niin tyhjemmältä, niin laitetaan, mä ajattelin siis muuten, että olisi 100 grammaa. Laitetaan nyt tähän ekan reenin jälkeen 150 grammaa, niin sitten ehkä päästään tai saadaan vähän lisää energiaa tuonne jalkareeniinkin. Ja tää voi olla, että tähän tankkaukseen oikein lisää riisimuroja. Kävin Tokmannilla tossa noin joku päivä ja pyörin siellä, niin huomasin, että Rice Krispies oli siellä alennushyllyllä, niin pitää nyt varmaan sieltä hakea. Tosissaan 2 päivää tässä on tarkoitus tankkaa, eli huomenna käytännössä ihan täysin samat. Niin en huomenna sitten ole kuvaamassa tätä, mutta 2 päivää tosissaan. Joo, hilloa 30 grammaa tosissaan, toi nyt puoli purkkiä tulisi päivässä. Ja sitten se, miksi tää palkkari jätettiin, tai herat jätettiin himaa, mä en tiedä mistä. No varmaan siitä, kun on laktoosiintolerantikko, niin siitä keksin joskus, että olin ostanut kaurajuomaa ja sitten sitä oli varmaan jäänyt johonkin ja sitten heitin sen palkkariin ja tajusin, että tästä tulee paljon smoothieita, niin tajusin, että tankkauksissa voisi käyttää tätä. Tai siis tankkauspäivinä voisi käyttää palkkarissa niin tätä. Niin laitetaan sitä nyt 400 grammaa. Mä luulin, että on litra. On tää litra. Voidaan me laittaa puoli litraa. Mut joo, tää on niinku päivän ekan reenin jälkeen, niin tää en mä sit tonne niinku pidemmälle jaksa kantaa mitään juomia tai muuta. Tai murot mä varmaan sekoitan tonne niinku heräjoukkoon ja sitten vaan veteen sekoittelen ne. Mutta joo, tää on mielenkiintoinen. Varsinkin toi niinku kookossuklaa hera ja kaurajuoma, niin siitä tulee vähän sellainen niinku jopa kitkerä. Mut sit toi hillo niinku pehmentää tai jotenkin leikkaa sitä makuu kivasti. Joo, miksi täällä on hilloa tässäkin, niin on se, että saadaan nopeata hiilaria, niinku tosi nopeata tähän reenin jälkeenkin. Taas insuliini, verensokerit siinä. Noin. Mutta no, tältä sen näyttää, ei nyt mitään kovin kummallista. Vähän ehkä nyt tuli liikaa kaurajuomaa, olisi ehkä kivempi, että toi hero maistuu sieltä enemmän, mutta mennään näillä, kyllä se menee alas. Sitten varmaan tämän jälkeen päikkärit tosissaan nukuin niin huonosti, kun oli niin innoissaan tästä päivästä. Niin tuli tosissaan puolitoista tuntia nukuttua tuossa sohvalla. Vähän paskassa asennossa ja sitten tuolla reenissä meni vähän joku niinku hermo tai joku sellainen. Vähän jäi johonkin pinteeseen tai muuta vasemmassa kädessä, mutta toivottavasti se nyt menisi ohi. Joo, teki hyvää nukkua, vaikka aika kuuma tossa oli. Mitä syödään seuraavaksi, niin 300 grammaa makaronia. Jossain vaiheessa mä ajattelin, tai varmaan menikin vatsa sekaisin leivästä tai pastasta yhtenä tankkauspäivänä, kun tosissaan normaalisti syö käytännössä vaan riisiä, tai silloin se käytännössä vaan riisiä. Nythän ei tule hirveästi hiilaria ollenkaan. Mut sitten viime tankkauspäivänä testasin makaronia, kun jotenkin rupesi tekemään mieli ketsuppia ja makaronia siinä jossain välissä. Vedetään nytkin makaroni, se toimi viimeksi hyvin, ei ollut mitään ongelmaa vatsan tai suoliston kanssa, niin vedetään tosta makaronia. Ja mitä siihen tulee lisäksi, niin tosissaan Heinzin ketsuppi, ehdottomasti Heinziä aina. Ja sitten kana, parsakaali
ollaan saatu makaronit keitettyä kypsäksi. Saanko mahtuu nää tohon kippoon, mutta yritetään parhaimmaksi. Joo, ja kanaparsakaali mä mikrotin tossa, tai nuketin tossa noin ja leikkasin leikkuularalla valmiiksi, niin saadaan se niin tohon päälle. Siinä kuivuu. Sitten se secret ingredient, eli ei hirveä mikään ihme tavara, mutta haitsi. Noin ja kanat ja parkkaalit päälle. Kyllä tää on niinku oikeesti hyvää. Muuten tykkään. Tai siis ainut mikä makaronissa on se, että jos preppaa ruokia, niin se ei kyllä niinku jääkaapista. Se on sellainen yksi köntti mikä sieltä tulee. Niin sen se. Ja sitten se, että riisut on vähän parempi. Ja puhtaampi hiilarin lähe. Sen takia tulee itse käytettyä hiilarina riisiä. Moni tykkää syödä lusikalla. Mä en yleensä tykkää itse syödä, mutta nyt vedetään tää lusikalla, kun viimeksi muistaa, että viimeiset makaronit tuolta oli ärsyttävä saada lusikkaa, ei kun haarukalla. Noin. Siitä sitten taas ei muuta kuin ääntä kohden. Tämän jälkeen tunti puolitoista varmaan otan tässä chilliä ja sit lähden salille tekemään sitä jalkareeniä. Sen ympärillä taas ei ole mitään ihmeitä, tai ne on niinku samat karkit, sitten noin lisäravinteet, niin mä en nyt sitä sit kuvaa, mutta mä kuvaan sitten iltapalan vielä. Mä yritän selviä jalkareeniltä kotia. Nuo jalat tosissaan on kovalla rasituksella, niin se tulee olemaan suht kova taistelu. Mä annan kaikkeni. Olemme selvinneet jalkareeniltä. Vitsi, nyt kyllä painaa. Nyt siis yritin tehdä 80 häkissä. Sain tehtyä jonkun femman ja sitten seuraavaan sarjaan niinku 15 pois. Sieltä tuli taas femma ja ei vitsi. Nyt on kyllä vähän huono se, että no siis noi on rasittunut, polvet etenkin, nilkat, sääret, niissä tuntee. On tullut niin paljon askelia, kardioa ja kaikkea rasitusta tällä viikolla. Niin kyllä nyt kroppa on vaan niinku loppu. Mut painetaan vielä huominen ja sitten pari päivää lepoa. Oikeesti antaa palautua. Ei sählää mitään tyhmää. Vitsi, on tää siistii kuitenkin. Vaikka nyt ei sujunut niin täydellisesti reeni tai olisi ollut kivempi, jos olisi mennyt paremmin, mutta on tää vaan. Kyllä tästä jotenkin saa, että on sellainen joku oma juttu. Mut joo, nyt suihkuu ja sitten ton vikan aterian kokkailuun. Mut ennen sitä mä haluan näyttää yhden jutun. Mä sanoin silloin yhdessä vaiheessa, että ei oo YouTubessa oikein mitään sarjaa, mitä jaksaa katsoa tai kellään mitään projektia, mutta nyt olympiaviikonloppu tietysti lähenee, niin nythän näitä on ruvennut tulee Samson Dauda, Kione, no Nick Walkerin, mä en oikein niistä videoista tykkää, mutta tulee ne nyt katsottua myös. Mutta tässä oli mun mielestä tosi hyvä pointti, mitä Samson sanoi. You know what, life isn't that bad, man. Come on. Look at the small things you have and value those. And the minute I started doing that and I started valuing those things I already have, funny enough, great things that happened straight after that. And it was only until then, you know, I actually picked up on that sense going, actually, you win. Vitsi, mun mielestä toi on niinku jotenkin tosi hyvin sanottu. Ainakin mä itse tunnistan itsestä, että toi on mun tosi iso ongelma. Mä jotenkin pelkään koko ajan tulevaa. Ja sitten on koko ajan sellainen riittämättömyyden tunne ja ei jotenkin arvosta sitä, mitä on tarpeeksi. Eikä osaa oikein arvostaa itteensä. Niin vitsi, mulla tuli eilen hyvä fiilis, kun mä katsoin tän videon. Ja jotenkin sellainen tosi chilli, rento olo. Ja mä mietin, että ei vitsi, kun pystyisi tällaisella mentaliteetillä elämään, niin olisi huomattavasti helpompaa. Mä myös väitän, että se on syy, miksi Ruotsissa menee paremmin kuin Suomessa, koska ne uskoo siihen, mitä ne
miten menee ja uskoo siihen niin kuin tulevaisuuteen, että se tulee menee hyvin. Suomessa se on ehkä jäänyt niin kuin tuosta kun valta on vaihtunut ja ei ole ollut sellaista niin kuin luottamusta siihen, että tulevaisuus on hyvä, niin kyllä se on varmasti meihin moneen jäänyt sillä lailla. Tai en tiedä, ehkä mä oon yksin tässä, mutta toi nyt oli vaan tosi hyvä itselle. Niin ajattelin nyt jakaa sen tähän, jos ei jotain vaikka auttaisi. Muista arvostaa itteesi ja sitä mitä sulla on. Jep. No niin, sitten tosissaan viimeistä palaa. Eli joku itkee itsensä uneen, toivottavasti et sinä, mutta nyt todennäköisesti vokataan itsemme uneen. Porkkanaa, 1 paprika. Mulla on paahtopaistia täällä valmiina. Ei nyt ehkä oo niinku ihan mikään vokkiliha, mutta käytetään sitä nyt kun se on tuolla. Ja sit mulla pitäis olla ainakin possun pihvifilettä. Joo, pihvifilettä. Niin heitetään tosta nyt joku sekalainen. Laitetaan niinku about 200 grammaa tota lihaa tonne. Sweet chili saucea sitten päälle. Laitan musaa tästä soimaan ja alan pilkkomaan. Joo, no niin, kasvikset on saatu pilkottua. Ja käytetään Santa Maria riisinuudelia. 180 grammaa. Varmaan se käytetään koko tää. Joo, kasvista nyt tulikin aika paljon. Tai no, en mä tiedä suhteessa. Pitää katsoa, jos nyt laitan sinne sitten vaikka vähän ekstra lihaa. Mutta haittaa jos sinne roskuu vielä lisää tälle päivälle, koska ei täällä niinku puhtaat proteiinilähteitä kuitenkaan ihan hirveästi ole. Mut joo, mä muistin, että mulla on noita papuja, kun nykyään toi possun filetti tulee vedettyä papupedillä ja tuolla pinaattihunnulla. Otetaan noita nyt tänne myös. No varmaan sopii ihan okosti tänne. Joo, mä keittelen noin ja paistelen sitten wokkipannulla noin kasvikset ja lihat. Ja sekoittelen. Joo, nyt on saatu nuudelit keitettyä ja nyt on tossa odottelemassa kasviksi lavuaarissa. Tai siis ei lavuaarissa, vaan tässä sihvilässä. Mä en oikein tiedä, mä en oo kertaakaan onnistunut siinä, että mä saisin niinku ton nuudelin, nyt ne varmaan jäi vähän ehkä jopa raaaksi, mutta kun yleensä ne on mennyt sellaiseksi mössöksi, mikä on sit tosi vaikea niinku saada sinne wokin sekaan. Testataan nyt tällä. Ehkä se nyt jää raaaksi, mutta kai se lämpee tossa. Joo, tosissaan tämähän näyttää tosi kivalta, että täällä syödään karkkia ja wokkia ja muuta, mutta tosissaan esim. Tässä wokissa niin tässä ei nyt käytetä mitään rasvaa. Tää niinku ei oo niinku oikeesti sillä mitään premium-ruokaa tai muuta. Ja karkeillakin on tosissaan funktio, että niitä ei syödä sen takia, että on kiva syödä karkkia. No osittain tietysti sen takia, että voisi sen juoda maltosta, mutta on kivempi syödä karkki kuin juoda maltoa. Ja sitten. Mä voin ehkä laittaa eka porkkana, sitten vasta myöhemmin paprikan, mutta meni jo. Näkyy nää pavut. Mä tosissaan sulatin nää tossa sihvilässä myös. Ja taas tähän ihan vasta, niin ei mene tää wokkipannun piilosti. No heitetään nyt tuonne. Häsmätään. Leikataan nämä lihat, mutta näissä on joku siratsa, tollanen rubimauha. Ei nyt tähän, ei se ole mikään hirveän hyvä edes. Mutta olipa se nyt sellainen, ei hyvä täältä nää mehut. Noin, ja sitten lihat sinne.
Se onkin jo tosissaan, että riisinuudeli pitää ihan sikanopeasti vaan keittää ja sitten nopeasti kylmää veteen silleen, että se jää vähän niin kuin tikkuseksi tai sellaisen raan tuntuiseksi. Niin sitten sen saa aika hyvin tonne sekaisin. Yleensä se on tosissaan mennyt sit niinku liian, tai mä oon tehnyt sen niinku kypsäksi. Sitten se on ollut tosi vaikea saada tonne sekaan tonne wokkiin. Mut tosta tuli aika iso mättösplatteri, niin katsotaan minkä verran uppoo. Jos jää, niin sitten syödään huomenna pois. Mä laitan tosta jotain videon pyöriin ja upottelen ton ja mä voin vaikka päivittää sit kalorit tohon noin. Mut huomenna mä en kuvaa mitään. Se on täysin sama päivä. Sieltä en todennäköisesti jaksa käydä hakemaan noita riisimuroja lisää, niin sieltä jää riisimurot pois. Ja makaroni 300 grammaa oli liikaa, 200 grammaa on hyvä. Se niinku tuli tosi tukkonen olo tai sellainen niinku tuli ehkä syötyä liian nopeasti myös. Mutta sellaiset muokkaukset sitten varmaan karkki jää myös pois sieltä niinku vikalta reeniltä. Eli huomenna tosissaan selkä aamupäivästä, keskipäivästä ja sitten kädet olkapäät illalla, niin todennäköisesti sieltä kädet olkapäät päivästä treenistä jää karkki pois sen takia, että tässä on kuitenkin sitten kropassa on sitä hiilaria. Mutta joo, mä päivittelen vielä jotain noita kaloreita tai muita. Ehkä tässä illalla tai huomenna aamulla, riippuu kuin nopeasti mä sammun tuossa mokin jälkeen. Joo, vielä tässä ollaan just hämärän rajamailla. Ei ole nukkumatti vielä tullut käymään, mutta lähellä on. Vähän kasviksia, vähän lihaa sieltä jäi syömättä, mutta ne on sitten huomenna aamupala tosta wokista. Mutta kaiken nuudelin sai syötyä, niin hiilarit sai talteen. Mut joo, noi makrot, kalorit on trackannut MyFitnessPaliin. Ehdottomasti jos en käyttäisi tai siis jos en söisi pääsääntöisesti aina samalla tavalla, niin käyttäisin MyFitnessPalia ja ostaisin tänne sen premium-version, niin voisi viivakoodit aina lukea vaan suoraan. Tietty ilmaiseksi nyt menee, mutta manuaalisesti syöttäminen on hitaampaa. Joo, mitä 5,5 tonnia about kaloreita, parisataa tosta nyt varmaan on sellaista, mitä ei ole tullut esiin ketsuppia tai sweet chili kastiketta, nyt ei varmaan mennyt niin paljon ja sitten noita kasviksia jäi yli siitä wokista sun muuta. Mut käytännössä kilo hiilaria. Ja nyt katsoo vähän miltä toi kunto näyttää huomenna aamulla, että otetaanko samanmoinen vai vähän vähemmän, vaikka joku 600-700 grammaa. Sen näkee huomenna sit mikä on olo ja miltä kunto näyttää tosissaan. Mut kyllä nyt kroppa on loppu, niin siinä mielessä kaloreitakin olisi ihan hyvä varmaan saada tonne systeemiin. Mutta pitää katsoa. Mä päivittelen jotkut kuulumiset huomenna illalla tai maanantain viimeistään sit niinku tältä koko viikolta, niin ne tulee sitten tän klipin jälkeen. Mutta tällainen tää tankkauspäivä tuplareeni homma viikonloppu nyt on käytännössä. Hyvää yötä. No niin, hola. Siitä tietää, että jotain on mennyt vituus, kun kuvataan edittipöydältä. Mutta joo, vissiin tonne noita futismatskuja sun muuta pyöräilykontsaa oli jäänyt tonne kameralle ja muistikortti oli tullut täyteen ja sit se ei ollut tallentanut klippejä, mitä olin kuvannut. Mutta tosissaan tuossa tankkauspäivänä, niin eka päivä, siinä oli vähän laskettu turhan paljon sitä riisinuudelia, koska mä en ollut katsonut sitä paketin kokoa. Mutta totaali oli nyt 5300 kaloria ja noin 950 grammaa hiilareita siihen. Ja sitten seuraavana päivänä söin vähän vähemmän esimerkiksi just se makaroni mitä jäi ja sitten karkit jäi sieltä vikan treeniltä ja riisimuroi meni huomattavasti vähemmän, koska se paketti loppui tai en käynyt hakemaan lisää. Mutta sinne toiselle päivälle niin noin 750 grammaa hiilaria ja kaloreita noin 4300. Sitten mikä oli fiilikset, niin kyllä siinä rupesi olemaan kroppa tosi loppu tuon tuparenin kauden jälkeen, mutta tosissaan se oli myös idea vetää vähän sellainen niin kuin ylimenokausi siihen ja sitten pari päivää lepoa.
Ja jalkojen palautuminen, se nyt on ongelma. Tässä on näköjään sen verran tyhmä, että ei vaan osaa rauhoittua. Mutta siitä sitten tyhmästä päästä kärsii koko kroppa, niin sille ei voi mitään. Ja numerot viikko 20 tossa noin. Siinä tosissaan aika alhainen, seuraava viikko sitten nostaa tietysti vasta toi tankkaus. Eli tohon ei vielä muuta kuin se sunnuntai aamu nouse. Niin se ei näy vielä noissa numeroissa hirveämmin. Muuten fiilikset, niin hellettähän tossa oli ja huomas myös, että tuossa tankkauksen aikana niin kyllä kroppa tuottaa huomattavasti enemmän energiaa. Että kyllä tälleen dietillä on aika kiva olla tolleen helteellä, kun sulle ei ole niin hiki ja sellainen tukala olo. Mutta sitten jos olisi niinku offilla tai niinku plussakaloreilla ja olisi vaikka vähän rasvaakin enemmän, niin kyllä se olisi aika tukalaa. Tai nuo helteet olisi tuntunut paljon tukalemmilta. Ja eipä siinä. Muuten kaikki jees. Hommat jatkuu ja seuraavaan videoon. Kiitos kun katsoit ja moro.